Joo, tota... Tätä on 60 ostoja. Katsotaan, kuinka käy. Ja tässähän pystyy sitten kämpläämään multiplayerit, eli kertoimet ja freespinit. Älä nyt heti, kun sä jysähä ainakaan. Hyvä. Mä oon tässä muutamia kertoja päässyt sille, että ihan tappiin molemmat. Ja ne kyllä sitten yleensä maksaa aika pirun hyvin. No, minä tässä näitä kämppläilen ja katsotaanpa sitten, että mitenkä hommat oikein. Etenee. Hommathan eteni tähän pisteeseen, eli maksimum multiplayerit sain 10x ja 17 freespiniä, ja nämä minä kyllä otan. Tää on jo aika kova. Nyt vaan jännäämään, että mitenkä oikein käy. On muuten todella hyvää kuivalihaa. Oi, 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 miksikä muuttuu kympit? Retriggeri ylös. Ei, siellä olisi ollut retriggerille. Tämä on törkeä hyvää kuivalihaa. Hyvä. Nyt jo 13. Kerroin. Vielä on 14 spinniä jäljellä. Karvahan nyt kunnolla ihan. Ei näitä dead spinnejä. Nyt sitä yhtä efektiä tai mitään ei ole noin vasarat, mitkä tossa jo kertaalleen näkyivät. Ei näitä. Yksi semmonen kunnon ultra super hyper yber kärvähdys. Please. Just tämä. Ui. 22. Jatkat siitä vielä. Kymppi ihan kärkeen ensimmäiselle riidille. Hassa. Kymppi ensimmäiselle. Hei. Viking win. Nyt olisi kertoimet mitään kohdillaan 20. Älä nyt vedä näitä viimeisiä ihan sutiina. Ui, 4 vaillia. Ui, brrrr. 738 euroa. Jäbät. Mitä helvettiä. Nyt kärvähti. Kärvähti. Vittu jöhi. Saatana. Nyt kärvähti. Jumales. Just. Semmonen kevyt hitti sieltä. Juhlapiste.
Kunhan se pulssi alkaa ruveta tasaantumaan, niin tuota minä voin puhua taas. Ei jumaliste, mitä helskuttia. Ei jumaliste. Jes! Saakeli. Tarkulee. 28 kerran. Okei. Amahtihan se saakeli. Ei jumaliste. Nyt viimeisellä joku semmonen aivan vittu yperi sinne. Se on niinku tällä hetkellä jo paljonko tää on 1500x yli. Semmonen. Final spin. Sanotaanko näin, että en valita. Jesus.